Vuoden 2023 Inarin reissun alkuosasta, eli Pohjois-Inarin saarivaiheesta on oma videonsa, jonka linkki löytyy kuvauskentästä. Reissun toinen osa alkoi Paksuvuonon mökkiin asettumisella, saunomalla ja hyvän päivällisen parissa. Samalla valmisteltiin vene seuraavan päivän koitoksia varten. Tämä video on päiväkirjanomainen kooste viikon tapahtumista. Aiemmilla Inarisarjan videoilla olen lyhyesti viitannut eri kalastustyyleihin. Tämän videon loppupuolella käsitellään tarkemmin sitä kaikkein tehokkainta, eli matalan veden harri- ja siikauistelua. Videon alkuun kiitokset Jättisen Janille, jonka kanavan videot olivat erinomaisena apuna, kun reissun Pohjois-Inarin saarivaihetta suunniteltiin. Janin kanavalla on useampi video Inarijärveltä ja niitä voi lämpimästi suositella kaikille. Tämä näin päin on ihan sopivaa, että ensin saaressa ryvetään ja sitten saunaan. Sunnuntain aamupäivän tavoitteena oli saada Lusmasaarten pohjoispuoliselta matalikolta ruokakalat lounaalle ja seuraavalle päivälle. Keli oli täysin pilvinen, tuuli pohjoisen puolelta noin 4 metriä sekunnissa ja lämpötila 13 asteen tietämissä. Kalansyönti oli varsin vaisua, sillä 4 tunnin saldona oli 3 harria, 2 ahventa, siika, taimen ja rautu. On yllättävän vähän YouTube-kanavia, joilla olisi useampia videoita Inarijärveltä. Yksi uusi tekijä tällä saralla on Astraalilaaman kanava. Sieltä löytyy hyviä videoita vuosilta 2022 ja 2023. Näillä videoilla tutustutaan järveen pääasiassa veneretkeilijän näkökulmasta. Suosittelen tutustumaan. Ja vielä terveiset Eräparrat kanavalle, josta myös löytyy paljon retkeilyvideoita eri puolilta Suomea. Yrittäkäähän ensi kesänä päästä vesille mökkiprojektien ohessa. Pieni harjus, mutta harjus kuitenkin. Laskemme hänet kanssa. Taimentako tarjoaa näin? Ei kun ahvena, kato. No niin, nyt saatiin paisti. Eikös tuosta jo filettä saa ihan mukavasti? Puhuu. Meneekin 1,5 kiloa ahvena. Tämä jos mikään tuntuu sellaiselta kalapaikalta, kun aloit painaa tähän pikkukalaa ja siellä sitten isot olis niitä syömässä. No, tuohan se oli. Minä mietin, että minkä takia meidän jännitteet laskee. Mä mietin, että onko se tuo radio, kun noin paljon vaikutti, mutta huono muistio. XS-boosterilla. Joo, nyt on jo ruokakokoa kalaa. Ei kun taas. Nyt tuli kyllä hyvät ahvenfileet, niin Iso kala tällä kertaa. No joo. Kannatti ajaa siihen. Siinähän se tulee. Harjus. Hyvän kokoinen harjus. Tulihan se sieltä. No niin. Tulihan se harjuskin sieltä vihoin ja viimein. Noin. Ihan kiva. Kiva kala. Siitä se tarttuu. Mä kato, että onko se vetäisin siimasta tälleen, niin silloin siima oli kädessä. Niin eriä. Kyllä se vaan käyttäytyy ihan eri tavalla kuin nämä muut. Ja on kaupista.
Lounaaksi rantaudumme tuttuun Lahteen Mätökivisaaressa. Ruokalistalla oli juuri pyydettyä ahvenfilettä vihannesryystön kerran. Paikka tarjosi jälleen kerran mainion paikan ruoan valmistukseen, taukoon ja rupatteluun. Koska ruokakalat seuraavaksi päiväksi oli hoidettu, uistelimme iltapäivällä syvän veden päällä taimenta Lusmasaaren ja Kaikunuoran alueella. Syönti oli varsin hyvä, sillä 4 tunnissa saimme 8 lohikala tapahtumaa. Iltapäivän kruunasi takillaan iskenyt mittakokoinen taimen. Taimen sanon minä. Nieriähän se on. Nyt on syvemmässä. Kamerassa on kala. Pieni on hänkin, mutta otetaan se tuolle nätisti siihen. Samanlainen. No ei siltä näköä muuta. Kuka tätä laulaa? Kamerassa kala. Kuka tätä laulaa Suomessa? Valtava kala iski koukkuun. Söi madon ja ei loukku. Asko täällä merkkaa kala. Ei kun siis täällä on kala, just iski. Meillä on nyt 2 kalaa kiinni, tämä saattaisi olla vähän. Tämä on vähän parempi. Tai parempi ja parempi. Siellä on kala kans. Oh. Sitten otetaan tämä, otetaan haavi ensin täältä. Tää on jo lähellä ruokakalaa. Hyvältä, hyvältä näyttää. Ja nyt lähden vetämään. Pieni tirriäinen tää. Tai keli oli täysin pilvinen. Tuuli pohjoisen puolelta 4-6 metriä sekunnissa ja lämpötila 13 asteen tietämissä. Pohjoiseen avautuville selille ei ollut järkevää mennä, joten uistelimme Kaikunuoraa Tyllylahteen ja lounaan jälkeen takaisin. 8 uistelutunnin aikana tapahtumia oli 10 kappaletta, joista yksi oli mittakokoinen rauta.
kadalla. Joku pieni, koska tuota... Karahti vaan vähän se. Pienihän se on, mutta pieni sen. Kaikki lasket. Onkin osannut ottaa kaikista kolmea. Lounaaksi Tyllylahdessa valmistimme paistettua siikaa vihanneksilla. Samalla tarinoimme neljän virolaisen kaverin kanssa, joilla oli telttatukikohta Tyllylahdessa. Yksi porukasta oli inarilla ollut jo parikymmentä kertaa ja osalla kyseessä oli ensimmäinen reissu. Terveiset porukoille, jos satutte tätä videota katselemaan. No Askon keittiössä, mitäs täällä on? Vihanneksia ja siikaa. Neljä kuusi. No niin. Mittakala.
Tiistaina keli jatkui samanlaisena, eli täysin pilvisenä sekä pohjoistuulta yli 4 metriä sekunnissa. Oheiset lukemat yhdistettynä koleaan 11 asteen keliin lupasivat viileää uistelupäivää. Jos päivä olikin tuhruinen, niin siitä muodostui kalansyönnin osalta ehdottomasti paras päivämme Inarin reissuilla. 4 uistelutunnin saldona oli 10 rautua ja 5 taimenta. Rauduista 3 oli mittakokoisia. Ohessa kooste päivän kalatapahtumista. No Asko, sulle nyt tavoitetta 5 kalaa 2 tunnissa. No joo, tällä se taitaa riittää. Mutta yritetään, ei sinä mitään. Ajellaan. Tässä me pyöritään. Niin, ajellaan ympäri. Nyt on Asko kalaa tuossa ylemmässä vasemmalla. Joo. Erotteletko tuosta tuo? On aika nätisti se raksi siinä. Ja 46, se on mittakaava.
alimmassa. On. Joo. Minä merkkaan. Mä laittaisin, että ei meillä tämmöstä syöntiä ole koskaan ennen ollut. Ja nyt on niin kuin kala on kyllä syönnillään. Ja... menee 47 senttiä. Suurinko se olisi? Onko sitten? Iltapäivällä kävimme Ivalossa tankilla ja kaupassa ja illalla aloimme valmistelemaan juhlapäivällistä. Tämä vuosi oli merkityksellinen kahdellakin tapaa. Allekirjoittanut täyttää pyöreitä vuosia ja kalakaveri Asko jäi eläkkeelle myöhemmin syksyllä. Tästä syystä ruokalistalla oli lammasta ja uunivihanneksia sienikastikkeella. Pelitti ihan kivasti. Siellä on sieniäkin siellä kastikkeessa. Keskiviikkona keli näytti paranemisen merkkejä. Tuulta oli enää nimeksi ja kelikin lämpeni aamun 11 asteesta lähelle 20 astetta. Aamupäivällä uisteltiin Paatsvuonossa saaren tapahtumia 1 per tunti tahtiin. Kalat olivat kaikki alamittaisia. Merkkaappas kala. Päätä mä nyt sentään jaksaa sivulle vetää. Meillä tässä lähimmässä nyt kala on. Se haavi otettava. Seuraavaksi rantaudumme uudistettuun Speinniemen tukikohtaan. Täällä keittelimme rautukalakeiton lisäkkeinä peruna, sipuli ja fenkoli. Mausteina suola, pippuriseos, voi ja pilvi.
Ikkunan jälkeen katselimme laiturilta, kun parvi todella isoja harreja eteni rantaa pitkin ruokailen pintavedessä. Päätimme alkuun uistella ulemat vaaput ihan rantaa pitkin ja kokeilla, josko saisimme harreja kyytiin. No lopputulos oli sitten ihan erilainen. Vedimme liian läheltä luodon reunaa ja reunimaiset vaaput jäivät pohjaan. Sitten edessä olikin parikymmentä minuuttia purkamista ja selvittelyä. Tästäkin toki selvittiin ja iltapäivällä uistelimme kohti majoitusta saaden useita lähes mitallisia rautoja. Niitä on tänään riittää. Järvi paljasti sitten parhaat puolensa. Aamu oli ihan tyyni ja lämpötila nousi aamun 13 asteesta 20 asteen tuntumaan. Samalla sää selkeni ja aurinko ilmestyi sateisten päivien jälkeen esiin. Videon alussa oli puhetta, että avaan hieman lisää matalan veden harri- ja siikauistelua. Tämä toteutetaan muutamien esimerkkien kautta samalla, kun taustalla pyörii aamupäivän koostetapahtumista. Tuosta koosteestakin huomaa tämän kalastustavan tehokkuuden. Uskallan väittää, että tällainen tapa kalastaa on varmin keino saada aktiivivälinein ruokakalat Inarijärveltä. Ensin hiukan kalustosta, sillä tämä kalastustapa sopii parhaiten alumiiniveneille ja pienemmille lasikuituveneille. Vastaavasti isommat lasikuituveneet ja suurehkon syväyksen omaavat isot aluveneet eivät tähän sovellu. Syynä on se, että uistelu tapahtuu ihan karikoiden reunoilla ja päällä. Niinpä kiven kolhaisut kuuluvat asiaan ja lasikuituveneitä ei suuremmin auta kolhia. Syväystä ja painoakaan ei kannattaisi olla kovasti, jotta ei jäisi kiinni kivikoihin. Meidän reilu 5-metrinen alumiinivene noin 50 sentin syväyksellä on aivan passeli näihin hommiin. Soveltuvan kaluston lisäksi oleellista on sitten avata karttaohjelma ja etsiä sieltä lähimmät karikot ja matalikot. Ohessa ensimmäinen esimerkki ison jääsaaren autiotuvan läheisyydestä. Kartalla on suurin piirtein ajamamme reitti, joka vei aikaa noin tunnin. Tämä uuteen alueeseen tutustuminen löytyy vuoden 2022 videolta kohdasta 309 alkaen. Seuraava esimerkki löytyy Mosksaarten ympäriltä. Tämäkin pelkän karttatiedustelun pohjalta katsottu paikka uisteltiin vuoden 2022 kesällä ja videota löytyy kohdasta 38.20 alkaen. Edellä esitellyt paikat perustuvat pelkkään karttatiedusteluun ja vuosien tuomaan kokemukseen. Molemmat olivat myös kalansaannin kannalta erinomaisia paikkoja. Sitten kaksi esimerkkiä, joissa ei ole ainakaan vielä pyöritty, mutta jotka näyttävät kokeilemisen arvoisilta. Tuntuuko se harkus? Lusmasaaren länsikärjessä oleva alue näyttää kartan perusteelta aivan erinomaiselta paikalta, mutta vaatii sopivan veden korkeuden, rohkean kuskin sekä tyynen keli. Noiden karikoiden seassa on satavarmasti harreja, mutta on siellä kiviäkin väisteltäväksi. Piirroksessa oleva eteläisin reitti saattaa jäädä matalan veden aikaan ajamatta. Toinen paikka on Puuniemen pohjoispuoleiset karikot. Piirroksen reittiä ei ole ajettu, mutta vuonna 2021 tuon alueen läpi uisteltiin saaden useita harri- ja taimentapahtumia. Näitä Puuniemen tunnelmia voi katsoa 2021 videolta kohdasta 26.00 alkaen. Millaisella kalustolla sitten vedetään? Kuten kuvasta näkyy, niin tähän kalastustapaan riittää hyvin kolme heittovapaa. Kaksi sivuilla ja yksi perävapaa.
Jos haluaa, niin kauemmas perään voi laittaa isomman lipan tai esimerkiksi allun ahnevaapun. Ja toki molemmilla sivuilla voi uittaa pieniä vaappuja plaanareissa. Plaanarit ovat yleensä turhia, sillä tapahtumia tulee riittävästi 3-4 vavallakin. Viehenä olemme käyttäneet 9 gramman lottolippuja sivuvavoissa ja pikkuvaappua perävavassa. Värit löytyvät kokeilemalla, mutta punainen on aina varma valinta. Sitten olisikin mielenkiintoista kuulla, mitä mieltä videon katselijat asiasta ovat. Jos et ole järvellä vielä käynyt, niin koitko oheisen tietoiskun hyödylliseksi? Ja jos Inarijärvi on tuttu paikka, niin ovatko omat havaintosi samansuuntaisia vai menivätkö neuvoni ihan metsään? Laitapa siis rohkeasti kommenttikenttään omat mielipiteesi asiasta. Paina samalla peukkua ylöspäin, mikäli olet videosta pitänyt, ja laita kanava tilaukseen, jos kalastusaiheiset videot kiinnostavat. Merkkaappa tapahtuma. Aha. Hän oikein hyppäsi. Sitten voisi olla vaikka harjus. Se kuulostaisi sellainen suunnitelma, että minä lähtisin tästä ajelemaan rantoja päin tuon kohti. Joo. Tästä vielä kertaalleen läpi. Rantauduimme tekemään lounasta meille uuteen paikkaan Paksuniemen länsikärkeen. Olimme 10 vuotta aina ajaneet tämän paikan ohitse tutkien sitä vain kiikareilla. Onneksi nyt maltoimme rantautua, sillä paikka osoittautui yhdeksi kauneimpia, ellei kauneimmaksi taukopaikaksi, millä olimme aikaamme viettäneet. Mukava hiekkaranta, hyvä tulipaikka, kuukkelipariskunta ja mainiot maisemat takasivat todella miellyttävän taukohetken. Lounaaksi valmistui siikaa vihanneksilla ja vihannesmunakas valkoviinin kerran. Eipä voisi mukavammin muutamaa tuntia elämästään viettää. Ja tämä nyt oli sitten paikan nimi. Vakku. Tämä on Suniemi. Tässä saunalle. Lähtee.
repusta torakat liikenteeseen. Otetaan vasta, että viimeiseksi päiväksi edes tuli tällainen keli kokonaan. Tuolla ne vähän valuu ne sinne nurkkaan laittaa. Sehän oli jo. Se oli niinku. Nyt me nähdään mikä on kuunkaan. Syöpättyä kaasua. Siinä meidän omeletissa ainakin vihanneksia riittää. Mitä sanoo Masterchef? Paljon. Katsotaan, otetaan vasta jotain pois. Kasaantuu niin sanotusti. Liikaa pilkkiä. Heidät tulee vähän. Heti kärkkiä. Alkaa olla siitä jalossa, niin on valmis tuote. Pitkään siihen nyt voisi laittaa. Joo, kaksi kuukkelia on nyt. En tiedä mistä se ruuvi oli. Se oli tää. No niin, mihin sä laitoit? Se on siellä. Ei, että tuossa. Alamitta vähän pienempi. On nyt nättiä.
Perjantai oli viimeinen päivä ja keli oli mukavan leppoisa. Lämpö oli 20 astetta ja tuulta 1 metri sekunnissa. Aamupäivän uistelimme Paksuvuonon ja Lusmanuoran alueilla. Syönti oli normaalia 1 kalan tunnissa vauhtia ja kalatkin olivat alamittaisia, yhtä isohkoa haukea lukuun ottamatta. Nyt on tuolla kamerassa, ota se pois. Kamerassa. Minä saan tämän laskettua irti aika helposti tästä, paitsi että ei ole vielä sitä. Sitten räpsähti toisen takilan sulake. Se saatiin vaihdettua, mutta hetken päästä takila lakkasi kokonaan toimimasta, vaikka pääsulake olikin jo kunnossa. Syylliseksi osoittautui johdotuksessa ollut oikosulku, joka korjattiin kotona. Muistatko, onko meillä tällä? Kyllä siellä pitäisi olla tuolla. Olisi pitänyt sanoa se, mitä ajattelin, että ihan kuin jossakin rasiassa olisi. Lounaaksi paisteltiin makkarat ja tarinoitiin Speinniemen tulipaikalla. Iltapäivällä kävimme vielä muutaman tunnin kokeilemassa Paatsvuonon karikoilla. Tapahtumia kerttyi 4 harria, 3 siikaa ja 2 ahvetta. Mukaan otettiin 2 harria ja 2 siikaa. Laskepa sinä ahvena pois ja sitten otetaan tuo seuraava tuolta toisesta laukasta. Ja toinen. Hyviä ahvenia oli, mutta... Kalaa syö aina täälläkään. Ei. Jos sillä on esimerkiksi eilen illalla, kun oikein tyyntä oli, niin ollut hyvä tankkaussessio. Se on imennyt kupunsa täyteen. Kuilailee. Makaa tuolla kiven kupeessa ja katselee Netflixiä. Niin, ja vähän toi ylimän alakin muuttuneen. Vettä läksit ottamaan ja kala saa. Sisäkurvan puolelta hitaaseen lippaan. Voi olla, että ei ole kovin vahvasti kiinni.
Ilo seuraa. Syvemmältä se ainakin tulee. Ja vetää. Joo, hyvä harjoitus. Kilo ole, mutta... Ihan kuitenkin. Hyvä Harri. Vaikkei nyt kilonen ollutkaan. Reissu lähestyi loppuaan ja kello 17 oli vene jo nostettu ja pakattu valmiiksi seuraavaa aamua varten. Illalla sauna sekä ahvenfileet valkosipuliperunoilla ja vuoden 2023 reissu oli kotimatkaa vaille valmis. Ensi kesän matka Inarille ajoittuukin sitten heinä-elokuun vaihteeseen.